Smuikelis kaikki Tammenterhon lapsukaiset. Anteeks. Anteeks ja miljoona kertaa anteeks. Me ei pidetty meidän lupausta. Me ei ole pidetty mitään meidän lupauksista tämän kanavan suhteen. Vlogi piti tulla viikoittain, mutta sitä tulee niinku kuukausittain tai sitten ei tuu niinku... Ei tuu pitkään aikaa. Meistä tuntuu pahalta. Olemme hyvin pahoillamme. Me ei enää luvata yhtään mitään teille, koska on niin paljon kaikki omia kiireitä. Tää on mukava harrastus, mutta ei vaan riitä aikaa. Timillä on tanssiharrastus, mulla on sämpä, Eero skuuttaa. Tässä on paljon kaikkea niinku. Ja sitten kun ne sattuu vielä silleen päällekkäisin päiviä, sit me käydään Lappeenrannassa meidän iskällä ja tälleen ja... Sitten on vähän peliturnausta. Me oltiin Tampereella mun joukkueen kanssa ja... Sijoittuminen ei ollut mitään, mä oon paras tulokkaan, mutta joukkueen henki vaan kasvaa ja tästä lähdetään paremmin mieli ensi kauteen. Ja... Ilman muuta nyt meille kuuluu hyvää. Kesä on tulossa, täällä on ihan mahtava sää. Luntakin on tullut liikaa. Ehkä pyydisin säävlogissa liikaa lunta. En mä toivosta, että kesällä tulee toukokuussa, keskellä toukokuuta tai toukokuun alussa. Nythän toukokuun alku. Toukokuun alussa tulee lunta. Meille kuuluu hyvää. Mitä Timille kuuluu? Kaikkea muuta paitsi huonoa. Mutta niin, joo, mäkin häpeän meidän puolesta aika paljon, että emme ole tehneet näitä videoita, jotka sitten piti tulla viikoittain, niin kuin Elmeri sanoikin. Mut niin, toi tanssiharrastus on sellainen, että kerran viikossa on se harrastus. No ei se mitään, mut sitten Elmerillä on niinku kaikkina muina päivinä, kun paitsi mulla ei oo sit niinä päivinä, milloin Elmerillä on tanssiharkat. Ei kun mitä? Sählyharkat! Niin. Sitten mulla on, niinku sit Elmerillä on niinku se keskiviikko se, milloin sillä ei oo, ja mulla on vasta keskiviikkolliset harkat, että se menee silleen aika päällekkäin. Sitten muutenkin niin, oliko se nyt eilen vai toissapäivän tuli sitä lunta. Pyrytti silleen, oisko ollut kuinka monta tuntia? 2. Niin, 2 tuntia. Mutta niin. No ei mulla oikein muuta paitsi, että hyvin menee. Niin. Niin ja sitten se tanssishow oli tossa, oliko se nyt viime viikon perjantaina ja sitten sunnuntaina. Ihan hyvin meni, mutta sitten nää kenraaliharkat ei ollut mitkään hyvät. Sitten kuitenkin niin meni ihan hyvin. Sillä käytiin Mäkissä ja sitten Lidlissä perinne juttu, käydään hakee suklaabanaaneja ja vedetään ennen esitystä. Se on aika vähän juttu. Tykkään itse siitä. Mutta joo, ei mulla oikein muuta ollut. Sillä kiitos!